Yhteistyösajatusta, että jos saa jonkunlainen, mikä aihe siellä nyt sitten on, se voi olla vaikka tuota, ruokaa ja liikuntaa ja niiden yhteisvaikutukset ja muut. Siihen voisi löytyä sinä luennoitsija, että, mutta sitten tulee ilmoitus tästä myöhemmin. Kiitoksia kaikille tämän kevään menosan ottajille ja musiikkipuolelle varsinkin. Se elävöittää tämän meidän touhun. Kiitoksia. Thank you.